Mä jaan tämän alustuksen kahteen osaan. Toisaalta puhun siitä, miten suomalaiset asennoituu puolueisiin paikallistasolla, ja sitten toisessa osassa siitä, mistä löytyisi lääkkeitä tähän osallistumattomuuden ongelmaan. Ja se puolueiden toiminnan osa, johon puolueet vaalikampanjoinnin ulkopuolella satsaavat, ei ole on huonosti tunnistettavaa suomalaisille. Ja tuossa se, että sieltä erityisesti ikäryhmät erottuu. Toki siellä jonkun verran on näitä ammattiasemaan liittyviä eroja, mutta ikäryhmittäiset erot kaikkein merkittävimpiä. Tuossa on ihan odotettuakin tietoa siitä, että koetaan, että puolueet ovat liian etäällä myös paikallistasolla. Ja sitten tuossa näkee selkeästi se, että puolueet sijoitetaan tai niillä ymmärretään olevan merkittävä asema ehdokasasettelussa ja kampanjoinnissa. Kolmas väittämä tuossa on jo huolestuttava siinä mielessä, että siellä reilusti yli kolmannes ei arvioi puolueilla olevan merkittävää roolia tai välttämätöntä roolia kunnallisen demokratian kannalta. Milläs on? Niin, se on se seuraava jatkokysymys, että mitä tilalle? Sitäkö ei kysytty? Me kysyttiin siellä, tuolla on sitten erikseen niitä, millä tai kenellä on liikaa valtaa tai liian vähän valtaa. Mutta mä en ottanut sitä tähän alustukseen, että voidaan vaikka alustuksen jälkeen palata siihen. Sitten lisää väittämiä. Näissä tuloksissa tietysti huomio kiinnittyy siihen, että tämä valkoinen palkki on näin tavattoman leveä. Eli kysytään perusasioita siitä, mitä puolueet tekee ja mikä funktio niillä on paikallistasolla kunnissa, niin suomalaiset ei tunnista sitä tehdä. Eli ovatko puolueet vastapaino virkamiesvallalle, nostavatko ne esille kuntalaisten tarpeita ja ongelmia, mikä yhteisöllinen rooli niillä on, miten ne vie uudistuksia eteenpäin ja miten ne vahvistaa tai vaikuttaa kansalaisten poliittiseen osaamiseen ja osallistumiseen. Ja tuo viimeinen väittämä tietysti on kaiken huippu, että käydäänkö siellä vireä aatteellista keskustelua, niin 63% ei osaa arvioida sitä. Että jos otetaan esimerkkinä, Suomen Keskusta on sitä tietysti eniten tutkinut, niin jos ajatellaan, että siellä on sanotaan nyt 3000 organisaation osaa, joihin käytetään paljon resursseja, on se sitten aikaa tai rahaa tai osaamista tai muuta, niin jos kansalaisten kokemus siitä poliittisesta toiminnasta on näin, tai käsitykset siitä on näin epämääräiset, niin voidaan kysyä, kenelle sitä sen kaltaista poliittista toimintaa tarjotaan ja minkä takia sitä ylläpidetään siinä mittakaavassa, kun sitä pidetään. Ja tässä tullaan sitten näihin uusiin osallistumisen muotoihin ja esimerkiksi sähköiseen osallistumiseen. Mutta tässä on karua luettavaa puolueelle. Ja täällä nousee tietysti nuoret tuon ensimmäisen väittämän kohdalla sitten esiin. Ja siinä vaiheessa tietysti, kun meillä nämä vanhimmat ikäryhmät poistuu poliittisen osallistumisen kentältä, niin voidaan niin arvioida, että mitä ne heijastusvaikutukset tulee olemaan puolueiden sisäiseen toimintaan, järjestölliseen toimintaan, äänestämiseen ja muuhun kansalaisten poliittiseen osallistumiseen. Ja tuolla kansalaisjärjestöt tuossa B-väittämässä nousee sitten nuorten kohdalla jo voimakkaammin esiin. Sitten tuossa on vielä pari lisäväittämää. Mutta ikäryhmittäiset erot tosiaan selkeitä. Tietysti tässä on harmillista demokratian tai kunnallisen demokratian kannalta se, että nämä punaiset palkit on näin leveitä. Mutta sieltä nousee tämä tapauskohtainen vaikuttaminen puolueen kautta. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että halutaan vaikuttaa silloin, kun se oman arkielämän kannalta on mielekästä tai tarpeellista. Jos ajatellaan kuntatasoa, silloin kun on kyse jostain yksittäisestä kaavoituskysymyksestä, koulun lakkautuksesta tai terveysaseman tulevaisuudesta,
silloin herätään vaikuttamaan. Ja sitten kun se case on ohi, niin sitten taas katsotaan telkkaria tai mennään jumppaan sen osallistumisen sijaan. Että tässäkin kannattaa miettiä, että onko se puolueiden tarjoama toiminta, huomioiko se tämän lähtökohdan, mikä kansalaisilla on. Ja sitten siellä nousee toisena tässä sinällään niin kuin harmillisen näköisessä kuviossa tämä sirkushuvipuoli, eli halutaan viihtymistä, vapaa-ajan tapahtumia ja ystäviä, sen kaltaisia asioita. Ja tämä internetin osalta, niin sehän on tuolla toiseksi viimeisenä, niin internetissä toimivaa poliittista keskustelua tai osallistumista, sitä ei koeta kovinkaan kiinnostavaksi. Mutta sitten tässäkin kannattaa tietysti olla puolueiden ja poliittisten toimijoiden itsekriittisiä, että tarjotaanko sielläkään sen kaltaista toimintaa, johon kansalaiset on valmiita osallistumaan. Että ollaanko me vielä ihan lapsenkengissä poliittisen toiminnan osalta internetissä. Mikä lisäisi kiinnostusta? Jos voisi tehokkaasti edistää tärkeinä pitämiä asioita, nousee selvästi kärkeen. Eli suomalaisia kiinnostaa vaikuttaminen. Ja tässähän on niin kuin tavallaan tapahtunut kulttuurinen muutos siinä mielessä, että osa teistä ainakin on varmasti elänyt silloin aikaan, kun osallistuttiin puolueiden toimintaan vahvasti ideologisista syistä. Silloin kun oli selkeitä kahtiajakoja ja oli isoja murroksia yhteiskunnassa. Vaikka niitä on nytkin, mutta ne ei ole aktivoinut perinteiseen puoluepoliittiseen toimintaan siinä määrin. Eli jos katsotaan, peilataan sitä tuohon edelliseen diaan nähden, niin tähän tarkoittaa sitä, että suomalaiset haluaa vaikuttaa tehokkaasti, mutta ne haluaa osallistua tapauskohtaisesti. Eli nämä on ne kaksi asiaa, mitä puolueiden ja muiden poliittisten organisaatioiden pitäisi ottaa huomioon. Ja täällä tulee sitten taas kakkosena heti nämä vapaa-ajan viettoon ja hauskanpitoon liittyvät asiat. Sitten nuorista pari diaa. Ja nuorilla on nämä samat asiat, niin kuin, tässä siinä mielessä ei ollut ikäryhmittäisiä eroja, että nuorilla on myös samat asiat, eli halutaan tehokkaasti vaikuttaa ja tapauskohtaisesti. Mutta se, että nuoret jotenkin niin kuin reippaammin myöntää nämä asiat, erityisesti se näkyy tuossa seuraavassa. Elikkä nuoret haluaa lisää politiikkaa koulujen opetukseen. 71% nuorista on tätä mieltä ja enemmistö kaikista. Sitten vielä internetiin liittyen. Mä henkilökohtaisesti, ja kyllä tämä tutkimuskin nojaa siihen, että meidän pitäisi kiireesti kehittää sähköistä etääänestämistä. Tämä internet-äänestäminen, tai siis tämä nettiäänestäminen ei tietenkään tarkoita äänestyspaikalla tapahtuvaa sähköistä äänestämistä, vaan kotona tai kirjastossa tai työpaikalla tai missä tahansa tapahtuvaa äänestämistä. Tähän pitäisi kiireesti mennä. Tämä dia puhuu sen puolesta. Sitten kootusti, mitä puolueilta odotetaan. Ehdokasasettelu, vaalikampanjointi, kanavaa tehokkaaseen vaikuttamiseen. Mutta sitten huomioikaa tuossa puolueleiman saamista pelätään. 60% suomalaisista arvioi, että puolueleiman saaminen on se, mikä hidastaa poliittista osallistumista. Ja nyt jos puolue markkinoi nimenomaan jäsenyyttä, tulkaa meidän jäseneksi, niin se ei kohtaa sitä, mitä kansalaiset ajattelee. Puolueleiman saamisen pelko on keskeinen osallistumisen este puoluepoliittiseen toimintaan. Kiitoksia.